Jos kuitenkin eksyt, totea tilanne. Pysy rauhallisena ja yhdessä muun ryhmän kanssa. Älä pidä itseäsi liian kokeneena. Varustaudu pahimman mukaan. Pysähdy, pidä tauko ja syö. Muistele viimeisiä kulkusuuntia, jolloin epämääräinen alue pienenee. Tarkastele ympäröivää maastoa ja kiintopisteitä. Vertaile niitä karttaan. Eksyneen 4 kultaista sääntöä. Älä hermostu. Pysähdy ja mieti, mitä teet. Päätä selviytyä. Ryhdy selviytyjäksi.